torstai-iltapäivä, kello on vähän päälle 6, venähti vähän päivä, mutta tosta meni kaupaksi toi tosi makea crowni, hyvällä maulla jo laitettu valmiiksi, kun se on Japanista tullut, ja siihen tehdään vielä jakopää, ja sen jälkeen saadaan sitten asiakkaalle luovutettua. Nyt mä lähden tästä ajelemaan tonne Hyvinkäälle päin, Benkku ja Inka venaa siellä, niin lähden tällä Raktiksella. Tää on ihan helvetin jees ja mukava auto. Tässä on RSR:n alustasarja valmiina alla, ja löytyy Japski-vannetta ja on vilkkumoduulia, pystyy säätämään kaikenmoista, ja tää on tosi mukava peli. Huomaa, että on syksy tullut niinku ihan kunnolla. Pelkkää sadetta vaan ja pimeetä, ja on mukavaa ajella näitä töistä kotiin ja täältä töihin. Pelkkää pimeetä ja sadetta, niin tällainen tää Suomen syksy vaan on. Mut joo, nyt mä oon kotona, niin tosta avain vaan ja sisälle. Nyt on uusi päivä ja tosiaan Inka ja Benkku tuli äsken tänne duunipaikalle. Työpäivä ohi. Me mennään kaikki yhdessä tonne Konalaan, Gossille treenaamaan. Kaveri pyysi treenaamaan. Benkku pääsee vähän riehumaan ja tsekataan sitten samalla vähän, kun on street workout kavereet siellä treenaamassa ja katsotaan minkälaista settiä siellä heitetään ja katsotaan saaks itse mitään aikaiseksi. Mutta sinne päin ollaan menossa tässä ihan kohta puoli. Voi YouTube. Lähdetään jatkaa matkaa. Heippa. Heippa. Me mennään tällä. Herrasmiehet avaa aina oven naisella. Älä puhu kakkaa. No niin, nyt me ollaan perillä. Otit sä sun heijastimen irti? Joo. Näytä. Laitetaan se kiinni. Ihmiset näkyy, missä liikut. Mä voin laittaa tää ovenkin. Siellä on meidän tämänhetkinen street workoutin Suomen mestari. Katsotaan minkälaista settiä saadaan tänään aikaiseksi. We'll be right back.
takana. Kaiken näköistä settiä oli. Oli uusia kavereita vetämässä ja kaikki on kehittynyt omalla tavalla. Ja Henkku varmaan nukahtaa heti tuohon autoon. Oliko sun kiva? Tultiin hakemaan vähän safkaa ja siellä kanssa harrastaa ja kans luukulla ja JDM Outletin tarra siellä ikkunassa, että meiltä kans lähtenyt. Käytiin safkat vetämässä tässä mun duunipaikalla, kun haettiin mäkistä tosiaan tosta vierestä. Ja samalla kävi kaksi kaveria moikkaamassa tossa ja juteltiin vähän aikaa. Ja nyt lähdetään tänne kotiin päin ja Benkku varmaan nukahtaa nyt tähän kyytiin. Ja huomenna taas uusi päivä, työpäivä tiedossa ja ihmetellään, mitä sitten huomenna. Lauantai-päivä. Mä käyn nyt hakemassa Jeren kyytiin. Jerehän on siis aloittanut meillä nyt myyjähommat kans. Eli Jere on meillä kolmas automyyjä. Eli minä, Jere ja Karo ollaan automyynnin puolella. Paljon kysytään sitä, että omistaks mä JDM Outletin tai onks mä jollain tavalla osakkaana, niin mä oon ainoastaan automyyjänä siinä. Tosi paljon niinku kysytään sitä. Mut mä nappaan nyt Jere kyytiin ja me lähdetään tonne duuniin päin. Ja katsotaan, että mitä sieltä tänään sitten liikahtaa eteenpäin, jos liikahtaa. Päivä vierähtikin niin äkkiä, oli oikeesti tosi kiireinen päivä. Sain tänään kaksi autoa eteenpäin. Meni musta Mark 2 Blitti 2-litrasella koneella. Ja sitten meni musta SMX. Onkohan nyt toinen SMX tuohon Suomen liikenteeseen? Mut tosiaan kaksi autoa meni tänään kaupaksi. Mut mä lähden tästä nyt kotiin päin ja ihmetellään sitten lisää. Maanantai lähtikin hyvin käyntiin. Itse tein kaupat tosta Raktiksesta ja Jere teki sitten kaupat tosta IS350-sestä. Eli tää IS350 meni kaupaksi. Sekään ei kauan nettiautopuolella ollu. Se menee nyt huollon puolelle ja huollon jälkeen sitten rekisteröintikatsastukseen. Sit saadaan kilvet ja asiakkaalle luovutettuu. Ja sit itse ton Raktiksen nyt pesen sitten valmiiksi, asiakas tulee sen tänään hakemaan. Ja käyn hakea sitten tohon kilvet, toi on nyt rekisteröinti katsastettu ja huollettu, niin saadaan se asiakkaalle sitten saman tien eteenpäin. Sain Raktiksen äsken tosta luovutettua ja nyt mä lähden kotiin päin, kello on 4. Mä käyn hakemaan Benkun päiväkodista, Inkalla tää viikko iltaviikkoon, niin mä joudun lähteä vähän aikaisemmin, tunnin aikaisemmin duunista ja käydä hakemaan Benkun päiväkodista. Välillä tuntuu vaan, että tunnit loppuu päivästä, niin paljon tekemistä on koko ajan ja aika vaan loppuu kesken. Päivä kerrallaan ja huomenna sit käyn hakemaan tuolta huollosta sen 150 kraunin ja luovutan sen sitten asiakkaalle. Eipä siinä oikeastaan nyt muuta. Mä hakee Benku sieltä. Benku nyt laitettu nukkumaan ja video rupeaa aika lailla olla pulkassa. Mä kiitän, kun katsoit tämän videon ja tosiaan me palataan taas ensi videolla ja se on tältä erää. Morjes!